Se on morjesta kaikille. Mä ajattelin tänä vuonna ottaa varaslähdön vappuun. Ja fudisi onnena, totta kai, en lähde perinteisen tapaan laittaa heliumia ilmapalloon, vaan tänään kokeillaan, että miten helium vaikuttaa normaaliin futispalloon. Tässä nyt lukee, jos lähdetään katsoa tarkemmin, että säilytettävä fudisjonneen ulottumattomissa. Tällä kertaa tehdään poikkeussääntö, lähdetään kokeilemaan, miten tää oikein toimii. Hetkone, mihin se yksi ilmapallo nyt oikein lähti? Noniin, nyt tos tarkoitus lähtee laittaa heliumia näihin kahteen palloon, jotka on tyhjennetty. No, nyt on kyllä niin tyhjä munkki kuin ollaan voi. Sitten mulla on tässä vieressä kaksi palloa, jotka on kovia. Näissä on ihan normi ilmaa, niihin ei kosketa ollenkaan. Nyt lähdetään selvittää kohta, että vaikuttaako se mitenkään vetoihin. Lähteekö vedot eri tavalla, pomputtelu, miten se vaikuttaa siihen, kun noissa toisissa on heliumia. Mä oon nähnyt videot, kun jotkut muut on maailmalla tehnyt tätä, mutta tää on kuitenkin semmonen, mitä mä oon pitkään miettinyt, on siisti itse kokeilla. Ei tässäkään oikeasti mitään järkeä, mutta hauska lähteä testaa. Eli täältä mä oon ottanut parhaani mukaan kaiken ilman pois. Nyt tungetaan toi tonne sisään. Noin. Sitten avataan tää. Sitten lähdetään ikään kuin tämmöstä nänniä taittamaan tästä näin johonkin suuntaan. Nyt täältä pitäisi tulla. Toivotaan. Nyt ei kyllä ainakaan mitään vielä kuulu. Äskenkin otti, mut nyt ei millään. Oho! Ei mennyt kauan. Onkohan tässä räjähdysvaara? Ui, nyt se on ihan kivikova. Aika nopeasti sai pumpattua. Se on siinä. Pallot on täytetty. Tonkka veks, ruvetaan hommi. Sutuja! Tässä on pallo, jossa on heliumia, tässä on normaali. Katsotaan miten ne oikein bounceaa. Lähestulkoon sama, eli ainakaan tossa ei mitään eroa. Mitä nyt vähän pallotellu, pomputellu, tällaista näin, niin voi sanoa, että ei ainakaan vielä tunnu mitään eroa. Mutta yksi juttu, mikä on ihan sairas soija, nyt on varmaan oikeasti tän kevään kuumin päivä. Mitähän täällä on? Soija cam. Vase ylä, näin se taisi olla. No otetaan se. Oliko se nyt ihan varma? Vase yläpesä. Joo. Ristikkoon meni. No kokeillaan tällä. Normin. Ei. Heliumpallolle ainakin vielä 1-0. Katsotaan tää. Tässä vaiheessa vielä normifuris johtaa. Eiköhän se Ines käynyt. 1025, 1026, 1027, 1028, 1029, 30. Noni, nyt on matka mitattu maalilta tähän, eli kentän puoleen väliin. Vähän meni tuossa lopussa sekaisin, mutta jotain 1030 metriä mä sain tällä kun laskin nopeasti. Nyt lähdetään katsoa, onko mitään eroa lentoradassa, heliumpallolla, normipallolla. Lähdetään heliumpallolla eka. Aika suora rata, maaliin meni. Sanoisin, että ihan normaalilta tuntuu, kokeillaan sit tää. Voisi oikeasti luulla, että noilla palloilla on tosi paljon eroa, että se heliumpallo olisi kevyempi ja lähtisi villimmin tuossa ilmassa, mutta mä en rehellisesti sanottuna huomaa mitään eroa. Kaikki kikkailu, potkiminen, pelaaminen tuntuu aika lailla samalta. Ehkä saattaa kelaa, että nyt kun siellä on sitä heliumia, niin se jollain tapaa tuntuisi erilaiselta, mutta jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin tuntuu ihan niinku pelaisi normipallolla, ei mitään eroa.
Nyt on kuulkaa ihan huippuhomma, melkein ihan sairaan hyvä tsäkä. Tuolta noin nähtiin, että yksi jätkä meni tuolla, huudettiin, että pystyy ottaa pari koppia. Hänhän tuli. Mikä sun nimi olikaan? Jani. Jani, ootko pelannut foodista aiemmin? No, oon mä joskus pelannut. Mä olin äsken just menossa tuohon joogatunnille, mutta nyt on ehkä vähän ruosteessa, että en oo ottanut muutamaan vuoteen koppeen. Ei kuule, hei, ei mitään hätää, että pistä tosta noin vaan hanskat käteen ja en mä vedä täysiä. Ota semmosia ihan rentoja paukkuja vaan. Okei. Okay. Jep. Jani. Kai se on valmi. Oot sä ihan ok? Nyt on ehkä vähän ruosteessa. Hei, mä tiedän mikä tähän auttaa. Okei. Okay. Tää kokeilu oli nyt tässä, eli heliumilla täytetty fudispallo. Aikamoinen pettymys, mä olisin toivonut itse paljon enemmän. Vaikka kuinka yritettiin, niin pallo ei lähtenyt kiertämään linnunrotaa. Jos kuitenkin tykkäsit videosta, pistäkää peukut. Mennään ensi kerralla, se on moro!